Herren sie und aus da, ist wett, jumal ein Rauha. Oi, this is a little bit strong. Hiukan liian voimakas taitaa olla. Can you hear all right? Kuuletteko hyvin? Okay. Now would you please turn again to Mark chapter 3. Avataanpa jälleen nyt Markuksen evankeliumin kolmas luku. For the sake of the those who were not with us yesterday. Ja niiden tähden, jotka kenties eilen ette olleet vielä mukana. We better read those first 7 verses again. On parasta lukea ne ensimmäiset 6 jaetta siitä uudelleen. Just with a few brief comments. Vain muutamin lyhyin kommentein. So that we know where to go. Niin että tiedämme mihin mennä. There had been this row about the Sabbath. Siellä oli ollut tuo riita sapaattikysymyksestä. And Jesus had to turn their thinking the other way around. Jeesuksen piti kääntää heidän ajattelunsa toiseen suuntaan. People are so want to be so correct about the Sabbath. Ihmiset tahtovat olla niin kovin oikeita sapaattikysymyksessä. But don't care if their own hearts are right out of order. Mutta ei silti välitetä, vaikka oma sydän on täysin poissa Jumalan järjestyksestä. So he entered again into the synagogue. Niin hän meni taas synagogaan. And there was this man with a withered hand. Ja siellä oli mies, jonka käsi oli kuivettunut. That's a great human tragedy. Se on suuri inhimillinen murhenäytelmä. Just think of a woman trying to do cooking in the kitchen with a withered hand. Ajattelepa vain naista, joka yrittäisi suorittaa keittiötehtäviään kuihtuneen kätensä kanssa. An organist with a withered hand. Taikka urkuria, jolla olisi kuihtunut käsi. Thank God for a good healthy hand. Kiitos Jumalalle hyvästä terveestä kädestä. But we are making this one thing very clear. Mutta tämän yhden asian olemme tekemässä hyvin selväksi. And that is that we're not just talking about the physical hand. Ja se on se, että emme puhu vain fyysisestä kädestä. Or the human plan. Tai inhimillisestä inhimillisestä suunnitelmasta. Because God has a mighty plan for our hands. Koska Jumalalla on valtava suunnitelma meidän käsillemme. You'll see that as we go on day after day. Me saamme nähdä sen enenevässä määrin, kun jatkamme päivästä päivään. And because that man was there. Ja koska tuo mies oli siellä. All these people watched Jesus. Niin kaikki muut tarkkasivat nyt Jeesusta. See if he would heal him on the Sabbath day. Parantaisiko Jeesus miehen sapattina? So that they might accuse him. Jotta voisivat sitten syyttää häntä. Now, as I pointed out to you from verse 4. Niin kuin jakeesta 4 jo osoitin. Jesus told him, stand here at the front. Jeesus sanoi hänelle, että astu tänne esille. And then he said to his critical audience. Ja sitten hän sanoi tälle arvostelevalle kuulijakunnalle. What is lawful for me? Kumpiko on luvallista minulle? Because I'm compelled to do one or the other. Sillä nyt on pakko tehdä ratkaisu suuntaan tai toiseen. Is it lawful to do good on the Sabbath day? Onko luvallista tehdä hyvää sapattina? Or is it lawful to do evil? Vai onko luvallista tehdä pahaa? This is the most interesting question. Tämä on mitä mielenkiintoisin kysymys. I hope you understood what I said yesterday. Toivon, että ymmärsit, mitä sanoin eilen. Because for Jesus. Koska Jeesukselle. For God. Jumalalle. Having the power to heal the man. Jolla on voima parantaa ihminen. Not to do so would be to do evil. Se, että hän ei parantaisi, merkitsi samaa kuin pahan tekeminen. And that comes very close to us, doesn't it? Ja tämä tulee hyvin lähelle meitäkin. He that knows to do good and does it not. Hän, joka tietää tehdä hyvää eikä sitä tee. To him it is sin. Hänelle se on synniksi. Now, God is very positive, isn't he? Katsokaa, Jumala on hyvin myönteinen, eikö niin? And so this is the challenge to the Church of Jesus Christ. Tässä on nyt myöskin haaste Jeesuksen Kristuksen seurakunnalle. You see, when we have truth like this. Kun meillä on tällainen totuus. And the power of the Holy Spirit so great. Ja Pyhän Hengen voima niin suurena. Then the question is this, friends. Silloin kysymys on tämä. We can't walk past needy people. Me emme yksinkertaisesti voi kulkea hädässä olevien ohi. Do you remember Peter and John? Muistat Pietarin ja Johanneksen? Going into the temple at the prayer meeting. Jotka menivät rukouskokouksen aikaan temppeliin. There sat a man who was a cripple from birth. Siellä istui lapsuudestaan saakka rampa mies. And they couldn't say to each other. Eivätkä he voineet sanoa toisilleen. It's time for prayer meeting. We mustn't stop. Nyt on rukouskokouksen alkuaika, emme saa pysähtyä. No, ei. Because they had the power there. Ei vaan koska heillä oli voimaa. If they hadn't used the power. Jos he eivät olisi käyttäneet sitä voimaa. Oh,
Are you understanding this? Ymmärrätkö nyt? If they hadn't used the power, jos he eivät olisi käyttäneet sitä voimaa, and raised that crippled man, ja he nostaneet jalkeille sitä rampaa miestä, for them it would have been sin. Niin heille tämä laiminlyönti olisi ollut synti. Now it's no good trying to raise people if you don't have the power. Ei hyödytä yrittää nostaa ihmisiä jalkeille, jos ei ole voimaa siihen. But remember the heart of God. Mutta muista Jumalan sydän. He has a special place for the needy one. Hänellä on aivan erityisesti sydän hädässä oleville. So here is this choice he's got. Tässä on tuo valinta, minkä edessä Jeesus on. If he heals the man, jos hän parantaa miehen, he will be in a row with his audience. Hän joutuu kuulijakuntansa kanssa erimielisyyteen. If he doesn't heal the man, ja jos hän ei paranna miestä, he will be disobeying his father. Hän on tottelematon isälle. So who do you obey? Kumpaako siis pitäisi totella? God or men? Jumalaa vai ihmisiä? The old question, isn't it? Vanha kysymys, eikö niin? And so he looked around on his audience with anger. Niin hän katsoi vihaisena ympärilleen kuulijakuntaansa. So grieved because of the blindness, the hardness of their heart. Murheellisena sen tähden, että näiden sydämet olivat niin kovat ja sokeat. And can I stop there just once more? Saanko vielä kerran pysähtyä myöskin tälle kohdalle? It's a very common blindness and hardness. Se on hyvin yleistä kovuutta ja sokeutta. Because think, my dear friend. Ajattelepa, rakas ystävä. Anybody can be correct. Kuka tahansa voi olla oikeassa. But that doesn't help, does it? Mutta ei se auta vai mitään. You may be absolutely right. Voit olla ehdottomasti oikeassa. That the man lying there is a cripple. Että mies, joka makaa tuossa, on rampam. But it doesn't help anybody. Mutta ei se ketään auta. To have power to heal him, that's everything. Omistaa voima hänen parantamisekseen, se on taas aivan muuta. But there's something about an ego-centered person. Mutta jotain on tässä minä-keskeisessä ihmisessä. That feels a pride at being right. Joka kokee ylpeyttä siitä, että hän on oikeassa. And able to accuse others. Ja kykenee syyttämään toisiaan. Oh boy, even accuse God. Jopa syyttää Jumalaa. And this is what they were doing. Näinhän he tekivät. So Jesus looked on them with great anger. Niin Jeesus katsoi heitä suuresti vihassa. And said to the man, stretch forth your hand. Sanoi sitten miehelle, ojenna kätesi. And he stretched it forth. Hän ojensi kätensä. And it was made as whole as his other. Ja se tuli yhtä terveeksi kuin toinenkin käsi. But there's just one thing I want to say about that. Mutta haluan sanoa tästä yhden asian. I believe, friends. Minä uskon näin, ystävät. That once God has touched any part of us. Että kun Jumala kerran on koskettanut jotakin kohtaa meissä. Or anything we have. Tai jotakin siitä, mitä me omistamme. That is the Lord's beyond question. Niin se on Herran ilman mitään epäilyksiä. We'll be talking sometime about dear Moses. Puhumme jonkun ajan kuluttua myöskin Mooseksesta. Who had to put forth his hand. Joka joutui ojentamaan hänen oman kätensä. And take that rod. Ja tarttumaan sauvaan. After it had become a snake. Kun se sauva oli ensiksi tullut käärmeeksi. We won't talk much about it now. Siitä emme nyt puhu paljoa. That'll have its place. Sillä tulee olemaan oma paikkansa. But do you remember what happened to that rod? Mutta muistatko, mitä sille sauvalle tapahtui? After God had done something with it. Kun Jumala oli tehnyt jotain sen kanssa. No longer was it the rod of Moses. Se ei enää ollutkaan Mooseksen sauva. Hei, kiitos. It was the rod of God. Vaan se oli nyt Jumalan sauva. In the hand of Moses. Mooseksen kädessä. And so once God has touched anything. Kun Jumala kerran on jotain koskettanut. That thing is the Lord's. Niin se on muuttunut Herran omaksi myös. And we should recognize that principle, please. Ja tämä periaate meidän pitäisi huomata. When God heals or touches anything. Kun Jumala parantaa tai koskettaa jotain. It's not for you to take it under your own use again. Niin ei sovi, että sinä otat sen jälleen aivan kuin itse. Sinun käyttöön. Even though he gives permission for that. Vaikka hän antaa siihenkin luvan. It'll be for your loss if you do. Se on sinulle menetykseksi, jos niin toimit. You remember Bartimaeus, for instance. Muistat esimerkiksi Bartimeuksen. When he was healed of his blindness. Kun hän parantui sokeudestaan. Jesus gave him permission to use his eyes as he wanted. Jeesus antoi hänen luvan käyttää silmiä niin kuin hän tahtoi. He said, go your way. Hän sanoi Bartimeukselle, mene
tietäsi. He could see now, so he could go his way. Hän saattoi nähdä nyt ja kulkea tietään. He had to go other people's ways before. Hänen piti aikaisemmin kulkea toisten ihmisten teitä. But you got your eyesight, go. Mutta nyt kun sinulla on näkö, niin mene. But you remember what Bartimaeus did. Mutta muistat, mitä Bartimeus teki. He didn't go his own way. Hän ei mennytkään omaa tietään. He used his eyes for another purpose. Hän käyttikin silmiään toiseen tarkoitukseen. He followed Jesus in the way. Hän seurasi Jeesusta tiellä. Halleluja. Suuramoinen, eikö niin? Well, now one more verse. Yksi jäi vielä tässä. The Pharisees went out and took counsel how to destroy Jesus. Fariseukset lähtivät ulos ja pitivät neuvoa herodilaisten kanssa, miten tuhota Jeesus. Now we went down to Exodus chapter 17. Sitten menimme tänne toisen Mooseksen kirjan 17. lukuun. So if you would go there again, please. Jos siis palaisimme sinne jälleen. We will finish that chapter. Päätämme sen luvun. Because it come brings us to a very important thing. Koska se tuo meidät tärkeän asian eteen. Remember how far we've come. Muista, miten pitkälle pääsimme. Children of Israel came to Rephidim. Israelin lapset tulivat Rephidimiin. The name of the place means places of rest. Ja paikka, ja tämä nimi tarkoittaa levon paikat. They had no rest because there was no water. Mutta heillä ei ensiksi ollut lepoa, koska puuttui vettä. But you remember what God said to Moses. Muistat, mitä Jumala sitten sanoi Moosekselle. Take your rod. Ota sauvasi. And he took it in his hand. Hän otti sen käteensä. And he smote that rock in the sight of the elders. Ja löi kalliota siellä vanhinten edessä. And the Lord gave them water. Ja Herra antoi heille vettä. But just have a look again at verse 7. Mutta katsopa uudelleen jaetta 7. Moses called the place Massah and Meribah. Mooses nimitti paikan Massa ja Meriba. And this means striving and testing. Ja tämä merkitsee kiusaus ja riita. Because of the chiding of the children of Israel. Sen tähden, että Israelin lapset siellä riitelivät. Now notice this statement. Huomaa nyt tämä lause. Because they tempted the Lord saying. He kiusasivat Herraa sanoen. Is the Lord among us or not? Onko Herra meidän keskellämme vai ei? Now friends, if you allow a question like that to take root. Ystävä, jos sinä sallit tämän kaltaisen kysymyksen päästä juurtumaan. It's going to begin an ugly tree in your life. Niin siitä alkaa kasvaa ruma puu sinun elämääsi. And it needs pulling up with the roots. Ja se täytyy vetää ulos juurineen. You don't ever have need to question God. Sinun ei koskaan tarvitse epäillä Jumalaa. You can question your understanding of God. Omaa ymmärrystäsi Jumalasta voit epäillä. You can question your obedience. Tai omaa kuuliaisuuttasi voit epäillä. Make sure it's according to what God has said. Pidä huoli, että kuuliaisuutesi on Jumalan sanan mukaista. Because remember, that's what faith is. Sillä muista, sitähän juuri usko on. It's a pity the word faith has been misused so much. On vahinko, että usko-sanaa on niin paljon väärin käytetty. Because we have this special word. Sen tähden, että meillä on tämä määrätty sana. We think of it as some mysterious thing. Me ajattelemme uskoa jonkunlaisena mystillisenä asiana. Let me tell you another word for faith. Salli minun kertoa toinenkin asia sana uskosta. Obedience. Kuuliaisuus. Doesn't look so interesting when we call it that, does it? Se ei näytäkään niin mielenkiintoiselta, kun nimitämme sitä kuuliaisuus. Kuuliaisuus, ei kiitos. That's not exciting enough. Se ei ole tarpeeksi jännittävää. That's not mysterious enough. Se ei ole tarpeeksi mystillistä. It doesn't have some exciting feeling in it. Siinä ei ole mitään jännittävää tunnetta. Roska, ystävät. Roska. Faith is obedience. Usko on kuuliaisuutta. But obedience to what God has shown. Mutta se on kuuliaisuutta sille, mitä Jumala on näyttänyt. I explained this so much 2.5 years ago. Ja minä selitin tätä kovastikin 2.5 vuotta sitten. But you see, here they are in this place. Mutta katsokaa, tässä he nyt ovat. They had been tempting God. Olivat nyt kiusanneet Jumalaa. Is God with us or isn't he? Onko Jumala kanssamme vai ei? Just because they lacked a little water for 5 minutes. Vain sen, että vähän aikaa olivat ilman vettä 5 minuuttia. Don't you understand? Etkö ymmärrä?
The walk of faith is a walk of obedience. Uskon vaellus on kuuliaisuuden vaellusta. And the reason why there are problems for a Christian. Ja syy miksi kristityllä on ongelmia. Is not to make problems. Ei ole tehdä ongelmia. Problems were there to make miracles. Vaan ongelmat ovat siellä, jotta voitaisiin tehdä ihmeitä. Ymmärrätkö, ystävät? Nuku hyvin? Ei. Hyvä. Think of it deeply, friend. Ajattele tätä syvästi. Problems are not there to make problems. Ongelmat eivät ole siellä läsnä vain ollakseen ongelmia. Problems come in a Christian's life to make miracles. Vaan ongelmat ovat kristityn elämässä sitä varten, että tulisi ihmeitä. How will you ever prove God's power? Kuinka voit koskaan edes koetella Jumalan voimaa? If things don't happen bigger than you can solve. Ellei asiat tapahdu suurempina kuin mitä sinä pystyt ratkaisemaan. You wake up in the morning hungry. Herät aamulla nälkäisenä. There's bread in the kitchen. Keittiössä on leipää. What are you going to do? Mitäs teet? Start praying for bread? Alat rukoilla leipää. Certainly not. Et tietenkään. You use your natural power. Käytät luonnollista voimaasi. Get up and get the bread ready. Nouset sängystä ja panet leivän valmiiksi. Leipää, kaavia, kiitos Herralle. Amen. And it's quite a natural thing. You do it every day. Tämä on ihan luonnollista. Teet näin joka päivä. That's something you can do. Se on jotain, mitä sinä voit tehdä. It's not a problem. Ei se ole ongelma. But what about when there is no bread? Mutta entäpä, kun ei ole mitään leipää? And you got no money. Eikä ole yhtään rahaa. Have you ever been in that position? Oletko sinä tilanteessa ollut? My wife and I have been in that position twice. Minä ja vaimoni olemme olleet siinä tilanteessa kahdesti. And it wasn't a problem. Ei se ongelma ollut. It became a miracle both times. Siitä tuli kummallakin kerralla ihme. And it's excited us ever since. Ja siitä lähtien se on ollut meille sellainen innostuksen aihe. Because it became a testimony. Koska se muuttui meille todistukseksi. We called on God. Me rukoilimme Jumalaa. God intervened. Ja Jumala puuttui asioihin. And when you know God has done it, it's wonderful. Ja kun tietää, että Jumala sen teki, se on suuremmoista. Amen. Super suuremoinen. Eikö niin? Well now. They tempted God. He kiusasivat Jumalaa. No wonder we have verse 8. Ei ihme, että meillä on täällä jae 8. Then came Amalek and fought with Israel in Rephidim. Sitten tuli Amalek ja taisteli Israelia vastaan Rephidimissä. So their place of rest didn't stay very restful. Heidän levonpaikkansa ei pysynytkään kovin levollisena. They found the water and they thought that was enough to give rest. Löysivät vettä ja luulivat, että se riittää lepoon. But how can there be rest when the enemy is there? Mutta kuinka voi olla lepoa, kun vihollinen uhkaa? But what enemy is it? Mutta mikä vihollinen se on? Notice the enemy is Amalek. Huomaa, että vihollinen on Amalek. Now I must explain three things again. Haluaisin jälleen selittää kolme asiaa. Now I remember doing it last time. Muistan, että tein sen viime kerrallakin. But you may have forgotten. Mutta olet ehkä unohtanut. When you follow Israel from Egypt to the promised land. Kun seuraat Israelia Egyptistä luvattuun maahan. God uses some wonderful pictures. Jumala käyttää muutamia suuremmoisia kuvia. And symbols. Ja vertauskuvia. So that we can understand the things spiritually in the New Testament. Jotta me voimme ymmärtää nämä asiat hengellisesti Uudessa testamentissa. And on this journey, ja tuolla matkalla, principally there are three nations. Siellä on periaatteessa kolme kansakuntaa. The reason is this. Syy on tämä. On the Christian's journey, kristityn matkalla, we also have three enemies. Meillä on myöskin kolme vihollista. Ours are the world, the flesh, the devil. Maailma, liha ja paholainen. And the same thing happens in Israel's journey. Sama tapahtuu Israelin matkalla. Theirs was a physical situation. Heillä tilanne oli fyysillinen. Ours is spiritual. Meillä hengellinen. But when they were with Egypt, kun he olivat Egyptissä, surrounded by Egyptians, egyptiläisten ympäröiminä, and the way the Egyptians did things, ja se miten egyptiläiset asioita hoitivat, they are a perfect symbol of the world. He ovat täydellinen vertauskuva maailmasta.
God delivered his people. Jumala vapautti kansansa. First from the angel of death. Ensiksi kuoleman enkeliltä. And then brought them out of Egypt. Sitten toi heidät ulos Egyptistä. What's your New Testament say? Mitä Uusi testamenttisi sanoo? Love not the world nor the things in the world. Älkää rakastako maailmaa eikä sitä mikä maailmassa on. Remember what the Egyptians used to eat? Muistat mitä egyptiläiset söivät? Onions, leeks, garlic. He söivät sipulia ja ruoholaukkaa. All things that make your breath smell bad. Sellaisia, mitkä saavat hengityksen haisemaan. Kyllä. God brought them out of that. Jumala toi heidät ulos sellaisesta. Put his own spirit in them. Ja pani heihin oman henkensä. Kiitos Herralle. And then he brought them through the water. Sitten hän vei heidät veden läpi. Separated them from the world. Erotti heidät maailmasta. But then they came into the wilderness. Sitten he tulivat erämaahan. Please notice that. Huomaa tämä. They never came straight into the promised land. Eivät he suoraan luvattuun maahan tulleet. When some people find Jesus as savior. Kun joku löytää Jeesuksen vapahtajana. This becomes a little shock for them. Niin tämä tulee pienenä järkytyksenä. They think now they were saved by the blood of the lamb. He ajattelevat, että nyt olemme karitsan veren kautta pelastetut. Delivered from the world and worldliness. Vapautetut maailmasta ja maailmallisuudesta. Now they're in the promised land. Ja nyt ovat luvatussa maassa. Voi voi. Not yet. Ei vielä. Give a little bit of time. Vähän enempi aikaa tarvitaan. There's a journey to this promised land. Tähän luvattuun maahan on tehtävä matka. And the promised land is not heaven. Eikä luvattu maa ole taivas. Hey, I'll come to it in a moment. Palaan siihen aivan kohtaan. Some people think the promised land, that's heaven. Jotkut ajattelevat vain, että luvattu maa on taivas. And so, seeing we are saved, ja kun näemme, että olemme pelastettuja, we are doomed to wander in a wilderness. Meidät on sitten tuomittu vaeltamaan erämaassa. Until we enter heaven. Kunnes sitten astumme taivaaseen. Anteeksi, ystävät, roska. God doesn't want us wandering in a wilderness. Jumala haluaa, että me harhailemme erämaassa. There is the place of promise of God in this life. Tässä elämässä löytyy lupauksen paikka Jumalalta jo. And I'll prove that for you in a minute. No, todistan se sinulle kohta. When they came into the wilderness, kun he tulivat erämaahan, there was this Amalek. Siellä oli Amalek. And always attacked them at the point of weakness. Se aina hyökkäsi heitä vastaan heikolla kohtaa. You've got an enemy that does that. Sinullakin on vihollinen, joka tekee samalla tavalla. Who is it? Kuka se on? It's yourself. Se on sinä itse. That old nature that's in you. Sinun vanha luontosi. Oh, God gave you a new nature when Jesus came in. Kyllä Jumala antoi myöskin uuden luonnon ja luomuksen, kun Jeesus tuli sydämeen. You still got that old nature there. Mutta mukana on vielä tuo vanha luontokin. The old selfish ego. Tuo vanha itsekäs minä. Me first. Minä ensin. Kyllä. Minä ensin. Have you known about that? Oletko kokenut tätä? Yes, you do. Kyllä varmasti. And it's a miserable enemy. Ja se on kurja vihollinen. And it'll destroy your Christian life if it can. Ja se tuhoaa kristillisen elämäsi jos voi. It's your worst enemy. Se on pahin vihollisesi. It wants to destroy the new man Christ in you. Se haluaa tuhota sen uuden luomuksen Kristuksen sinussa. It doesn't like the king of the universe. Se ei pidä maailmankaikkeuden kuninkaasta. It wants to be king over you itself. Se haluaa itse olla kuningas sinussa. There's only one thing to do with it. Yksi asia vain sille voidaan tehdä. Crucified with Christ, put it in the coffin. Se pitää olla ristiinnaulittu Kristuksen kanssa ja arkkuun pantu. Don't let it have its way. Älä anna sen päästä sieltä omille teilleen. Obey the word of faith. Tottele uskon sanaa. Now, it'll attack you when you're weak. Se hyökkää sinua vastaan, kun olet heikko. Amalek never attacks you when you're strong. Amalek ei hyökkää silloin, kun olet vahva. He hasn't got the courage. Sillä ei ole rohkeutta. But when you're a bit weak spiritually, mutta kun olet hengellisesti heikko, then he starts attacking. Niin silloin se alkaa hyökätä. Just when you have found some relief. Juuri sillä hetkellä, kun olet kokenut hiukan helpotusta. And you just got some of that living water. Olet saanut hiukan tuota elävää vettä. Yet it comes to fight your newfound rest. Niin se tulee hyökkäämään tähän vasta löydettyyn lepoosi. All right, we'll come back to him in a minute. Palaamme siihen aivan kohta. But
let's go on to the land of the promise. Mutta jatkamme luvattua maata kohti. Because there are enemies there. Sillä sielläkin on vihollisia. The Philistines. Filistealaiset. And they're a symbol of the devil. Ja ne ovat vertauskuva paholaisesta. That's why I want to say to you. Sen tähden haluan sanoa teille. The promised land does not signify heaven. Että luvattu maa ei kuvaa taivasta. Because there's no enemies there. Sillä siellä ei ole vihollisia. Ylistys Herralle. The Lord is there. Herra on siellä. And I wish Christians would understand this. Ja toivon, että kristityt tämän ymmärtäisivät. If you're in a wilderness, come out of it, brother. Jos olet erämaassa, niin tule pois sieltä, veljeni. Get into the place of power with God. Tule sille paikalle, missä sinulla on voima Jumalassa. You say, but I'm drinking the living water. Sanot, mutta minä juon elävää vettä. Out there in the wilderness. Siellä erämaassa. Yeah, but God doesn't want you sitting in the wilderness mutta drinking water. Ei Jumala halua, että sinä istut erämaassa vettä juomassa. The water out of the rock. Juot vettä kalliosta. He wants you to come into the place of the promise. Hän haluaa, että tulet lupauksen paikalle. Where the rain comes down on you from above. Missä sade kastelee sinut ylhäältä. Halleluja. Ymmärrätkö, ystävät? Voi voi. I think they died. Luulen, että ne taisivat kuolla. Is anybody alive? Onko joku elossa vielä? Let's continue then. Jatkamme siis. In that marvelous place of the promise. Siinä suuremmoisessa lupauksen paikassa. There's warfare. Siellä käydään sotaa. But not with weak Amalek. Mutta ei heikkoa Amalekia vastaan. But the mighty Philistine. Vaan väkeviä filistialaisia vastaan. You'll be face to face with Goliath before long. Siellä joutuu ennen pitkää kasvokkain Goliatin kanssa. But in the place of promise. Mutta lupauksen paikassa. You don't have to fear Goliath. Ei tarvitse pelätä Goliatia. With all his 3 meters. Vaikka sillä onkin kaikki 3 metriä mittaa. Because when the power of God is with you. Sillä kun Jumalan voima on kanssasi. Goliaths have one end. Niin Goliatilla on vain yksi loppu. So let's come back to this verse 8 here. Palaamme nyt tähän jakeeseen 8. They're out in the wilderness. He ovat erämaassa. They're in Rephidim, the place of rest. Rephidimissä, levon paikassa. And here come these wretched Amalekites. Ja sitten tulevat nämä kamalat amalekkilaiset. And so Moses said to Joshua. Ja Mooses sanoi Joosualle. Choose out men and go out. Valitse miehiä ja mene. Fight with Amalek. Taistele Amalekilia amalekilaisia vastaan. I think we might as well take the whole significance of this passage. Mielestäni voisimme ottaa samalla koko tämän jakeen merkityksen. So it's the hands of Moses we specially want. Vaikka haluamme erityisesti nähdä tässä nyt Mooseksen kädet. Let's pick up all we can while we're here. Poimitaan samalla kaikki mitä voimme kun olemme tässä kohtaa Raamattua. Do you have a problem with self? Onko sinulla ongelma itsesi kanssa? Are you having a battle with your own will? Onko sinulla taistelua oman tahtosi kanssa? Spiritually you've got a bit weak, huh? Hengellisesti olet hiukan heikko vai mitä? Questioned whether God's with you or not. Kyselet, onko Jumala kanssasi vai ei. And then you got a little blessing and feel better. Ja sitten saat hiukan siunausta ja tuntuu paremmalta. But here comes your old will again. Mutta sitten tulee se vanha tahtosi uudelleen. And wants you to go its own way. Ja haluaa, että sinä menet sen tietä. Wants to bring you back to the lust of the flesh. Haluaa palauttaa sinut takaisin lihan himoon. The lust of the eyes. Silmäin pyyntöön. And trusting in your own resources. Ja siihen, että alat luottaa omiin kykyihisi. You know, that's the clever one. Katso, siinä on oikein se etevä kiusaus. Because if it can get you trusting in your own resources. Sillä jos se saa sinut luottamaan omiin mahdollisuuksiisi. Let me tell you how it can happen. Kerronpa, miten se voi tapahtua. Here's a rich Christian. Tässä on rikas kristitty. And suddenly he thinks. Yhtäkkiä hän ajattelee. Because he's got a lot of money. Koska että hänellä on paljon rahaa. He can do what he likes. Hän voi tehdä mitä tahtoo sillä rahalla. But if he's a Christian, he can't. Mutta jos hän on kristitty, hän ei voikaan. If he's a rich Christian, what he has belongs to the Lord, not him. Jos hän on rikas kristitty, se kuuluu Herralle eikä hänelle. He mustn't use it as he likes. Ei hän saa käyttää rahaa ihan niin kuin itse tahtoo. He must ask God how it must be used. Hänen täytyy kysyä Jumalalta, miten rahat käytetään. You see, it's that old self inside. Mutta katso, sillä on sisällä se vanha minä. Says, come on, veli. Tulehan, veli. You got lots of money. Sinulla on paljon rahaa. Money is power. Ja raha on valtaa. Eikö niin?
Money has great power. Rahalla on suuri valta. See next time you're at his supermarket. Katsopa kun ensi kerran olet siellä supermarketissa. If you got no money, you got no power. Jos ei ole rahaa, niin ei ole voimaa eikä valtaa. If you got plenty money, you can buy what you like. Jos on paljon rahaa, niin voit ostaa mitä tahdot. Not if you're a Christian. Mutta et, jos olet kristitty. You see, it belongs to the Lord, doesn't Katso, se kuuluu Herralle, eikö niin? Not one tenth of it, all of it. Ei vain kymmenykset siitä, vaan kaikki. Yes. You take a tenth and you give it to the Lord. Otat kymmenykset ja annat Herralle. That's the first responsibility. Se on se ensimmäinen vastuusi. And what about the other 9/10? Entäs se muu 90%? I will use that. Minä käytän sen. Huh? Mitä? Mitä? Who said you will use it? Kuka sanoi, että sinä saat sen käyttää? The other 9/10 is under his direction. Ne muut 90% on myöskin hänen johdossaan. Kiitos Herralle. And this is the wonderful way to be a Christian, isn't it? Tässä on juuri se suuremmoinen tie elää kristittynä. So, have you got a problem with self somewhere? Onko sinulla siis jossakin elämäsi alueella ongelma minäsi kanssa? Two things necessary to overcome self. On kaksi asiaa tarpeen, jotta se itsekäs minä voitetaan. Here's the first one in verse 9. Tässä on ensimmäinen jakeessa 9. Choose men, go out and fight with them. Valitse miehiä, mene ja taistele. Oh yes. You have to battle with yourself. Kyllä, sinun on taisteltava oman itsesi kanssa. When that self says, yes, we will. Ja kun se oma minä sanoo, että no kyllä me tahdomme. You have to stand up with a bit of spiritual military might. Sinulla täytyy olla silloin hengellistä sotilasmahtia. And say, we will not. Ja sanot, että me emme teekään niin. Emme tahdokkaan. Ah, but then some people still have a problem there. Mutta sitten jollakin on vielä siinäkin ongelmaa. You know, it's a wonderful thing. Se on suuremmoinen asia. When you can control yourself. Kun sinä voit hallita omaa itseäsi. But what are you going to do? Mutta mitä teet? When self is very weak. Kun se oma minä on kovin heikko. And that old nature says, do this. Ja vanha luonto sanoo, että tee näin. And the new man, ja se uusi ihminen sanoo, gasping for breath, yrittää vetää henkeä, sanoo, we shouldn't, you know. Tiedätkö, ei meidän pitäisi tehdä niin. The Lord wouldn't like it. Ei Herra pitäisi siitä. Oi voi. That's because the wretched thing is so weak. Se johtuu siitä, että tämä uusi luomus on niin surkean heikko. When you're strong spiritually. Mutta kun olet hengellisesti voimakas. Walking in the spirit. Ja vaellat hengessä. And the flesh says. Ja sitten liha sanoo. Look at that nasty picture. Katsohan tuota kauheata kuvaa. The strong Christian says. Niin vahva kristitty sanoo. We will not. Ei sitä katso. We will look that way. Vaan katsotaan tuohon suuntaan. That's the end of the matter. Se on asian loppu. But the weak Christian. Mutta se heikko kristitty. His eyes are going everywhere. Hänen silmänsä pyörii joka paikkaan. And in no time he's in trouble. Ja hyvin pian hän joutuu vaikeuksiin. So what are you going to do? Mitäs tehdään? Well, choose out the strongest and fight. Valitse voimakkaimmat ja käy taisteluun. And Moses said. Ja Mooses sanoi. Tomorrow I'll stand on the top of the hill. Huomenna minä seison vuoren huipulla. With a rod of God in my hand. Jumalan sauva kädessäni. So Joshua did as Moses had said. Niin Joosua teki niin kuin Mooses oli sanonut. And he went down to fight with Amalek. Ja meni taistelemaan amalekkilaisia vastaan. And I put a little warning here. Ja tähän asetan pienen varoituksen. No matter how
strong you are as a Christian. Miten vahva sitten lietkin kristittynä. Please remember this. Muista tämä. Your final victory over your flesh. Sinun lopullinen voittosi lihastasi. Is not won with willpower alone. Ei ole voitto, joka tulee yksin tahdon voimalla. Ei, kiitos. The fruit of the Spirit. Hengen hedelmä. One of those things is self-control. Yksi niistä nimenomaan mainitaan itsensä hillitseminen. So there's no excuse for the Christian. Ei ole siis mitään puolustusta kristitylle. Even if your own self-control is weak. Vaikka oma itsehillintäsi on heikkokin, the spirit's self-control isn't weak. Niin hengen itsehillintä ei ole silti heikko. And so this is where the other part of the battle comes in. Tässä tulee toinen puoli taistelusta kuvaan. Moses went up onto the hill. Mooses meni sinne kukkulalle. And he went up with two men. Mukanaan oli kaksi miestä. You know, it's a good thing to pray with other people. On tiedätkö hyvää, kun voi rukoilla toisten kanssa. We have in England what we call intercessors for Britain. Meillä on Englannissa se, mitä nimitämme Englannin esirukoilija. Yes, we have it here in Finland too. Meillähän on sellainen Suomessakin. Some of you belong to that. Jotkut teistä kuulutte niihin. And more of us need to by the end of the week. Ja paljon useampien pitäisi olla mukana siinä. Viikon lopulla. And we are finding with many of our intercessors. Ja olemme havainneet monien esirukoilijoittemme kohdalla. When they pray week after week alone. Kun he yksin rukoilevat viikosta viikkoon. An hour a week for the nation. Tunnin viikossa oman kansan puolesta. They begin to get weak after a while. He alkavat jonkun ajan kuluttua kokea heikkoutta. They find the discipline a little bit hard. Havaitsevat tämän kurinalaisuuden hiukan raskaaksi. And then we recommend to them. Ja sitten me suosittelemme heille. Make a little group of three or four. Muodosta pieni kolmen tai neljän henkilön ryhmä. Because when you pray with others, sillä kun toisten kanssa rukoilet, the inspiration is always far greater. Niin se innoitus on aina suurempi. And you're able to encourage each other. Ja kykenette rohkaisemaan toinen toistanne. Whereas that one hour used to feel like 10. Ja kun aikaisemmin se yksi tunti tuntui 10 tunnilta. You pray with others is not only greater strength. Toisten kanssa rukoiltaessa ei ole vain suurempi voimalasma. But it feels like 10 minutes. Vaan se jopa aika tuntuu menevän kuin 10 minuuttia. And Moses was very wise. Mooses oli hyvin viisas. Took Aaron and Hur with him on the hill. Otti Aaronin ja Hurin kanssaan sinne kukkulalle. Now have a look at verse 11. Katsopa jaetta 11. Because I feel there's something very significant here. Minusta siinä on jotakin hyvin merkityksellistä. It came to pass when Moses held up his hand. Tapahtui, kun Mooses piti kätensä ylhäällä. What happened to that rod? Mitä tapahtui sille sauvalle? He said, I'll go up on the hill with the rod of God. Hän sanoi, minä menen vuoren huipulle Jumalan sauva kädessä. That's the last you hear about this rod. Mutta se on viimeinen, mitä kuullaan sauvasta siellä kukkulalla. Well, you'll hear about the rod again, be sure. Kyllä siitä sauvasta vielä varmasti kuullaan. But not up on that mountain. Mutta ei sillä kukkulalla. No rod this time. Ei mitään sauvaa nyt tällä kertaa esillä. Moses held up his hand. Vaan Mooses piti ylhäällä käsiään. Now it doesn't say what Moses was doing. Ei sanota mitä Mooses teki. But this man was such an intercessor. Mutta tämä mies oli sellainen esirukoilija. And the symbols are clear enough, I feel. Ja vertauskuvat ovat mielestäni niin selkeät. But I think I can say with all safety. Että voin sanoa sen täysin turvallisesti. Moses was interceding. Mooses oli esirukouksessa. And while he was lifting his hands in prayer. Ja kun hän kohotti kätensä rukoukseen. This is when Joshua was having the victory in the valley. Silloin Joosua oli voitolla siellä taistelussa. I not only say it because I feel the scripture gives us permission. Minä en sano sitä ainoastaan sen tänne, että Raamattu antaa siihen luvan. But I also say it because of experience. Sanon sen myöskin kokemuksesta. So here he is holding up his hand. Tässä hän pitää käsiä ylhäällä. And while he's doing that, ja hänen näin tehdessään, Israel had the victory. Israel on voitolla. But when he let it down, Amalek had the victory. Mutta kun hän antoi kätensä vaipua, amalekilaiset olivat voitolla. Now stop there for a moment. Pysähdyppä tässä nyt hetkeksi. Because we're still talking about you battling with your flesh, your sillä will. Puhumme vielä tässä myöskin siitä, kuinka sinä taistelet tahtosi ja lihasi kanssa. And when you begin to say, my friend, kun sinä alat ystävä sanoa, this
thing in my life must go. Tämän asian elämässäni täytyy väistyä. Don't just sort of pray about it now and again. Älä vain silloin tällöin rukoile sen tähden. When you see it's beginning to destroy your spiritual life. Kun näet, että se alkaa tuhota hengellisen elämäsi. Why don't you go to battle against it until you subdue it? Miksi et käy taisteluun kerta kaikkiaan, kunnes se on voitettu? Take a whole morning in prayer. Käytä koko aamu rukoukseen. Take a whole day if you like. Käytä koko päivä, jos niin on tarpeen. I'll tell you something you will discover quickly. Ja kerronpa jotain, minkä nopeasti saat löyhavaita. You cannot pray and sin at the same time. Et voi rukoilla ja tehdä syntiä samanaikaisesti. Hey, you can't. Et voi. So here is this thing. Tässä on tämä asia. It may be a wrong habit. Se voi olla väärä tapa. Some lust of the flesh. Some lust of the flesh. Joku lihanhimo. Some wrong thinking. Joku väärä ajattelu. Something that your will has given into. Jotain, mihinkä sun tahtosi on myöntynyt. All right. Get alone with God. Mene yksinäisyyteen Jumalan kanssa. And see the thing through to victory. Ja vie tämä asia niin perille, että tulee voitto. Don't keep fighting with it year after year. Älä taistele sen kanssa vuodesta vuoteen. Get down to the battle until you bring it into death. Vaan käy taisteluun, kunnes se asia on kuollut. It will need two things. Se tarvitsee kaksi asiaa. Your determination against disobedience. Sinun määrätietoisuutesi tottelemattomuutta vastaan. And your prevailing intercession. Ja sinun kestävän esirukouksesi. So that God delivers you from that thing. Niin, että Jumala vapauttaa sinut. I told you before. Kerroin jo aikaisemmin. There are two kinds of sins in Colossians 3. Kolossalaiskirje kertoo kahdenlaisista synnistä. The sins you can put off. Synneistä, jotka voidaan panna pois. And the sins you can't put off. Ja synneistä, joita ei voi panna pois. You can put off anger forever. Vihan voi panna pois lopullisesti. You can put off unkindness. Epäystävällisyyden voi panna pois. You can put off a critical spirit. Kriittisen, arvostelevan hengen voi panna pois. And never have it again. Eikä se palaa koskaan. But there are other things you can't put off. Mutta on muita asioita, mitä et voi panna pois. Because they are connected with the parts of your body. Koska ne ovat yhdistetyt ruumiiseesi. Your eyes, your ears. Sinun silmiisi ja korviisi. Sex. Seksi. All these parts. Kaikki nämä asiat. And so the apostle gives the answer. Ja niin apostoli antaa vastauksen. He doesn't say put them off. Hän ei sano, että pane ne pois. He says bring into death those parts of the body. Vaan hän sanoo, saattakaa kuolemaan nämä ruumiin osat. Kuolettakaa. That's the way you defeat the Amalek inside. Sillä tavalla voitetaan Amalek sisimmässä. That's the way you get victory over the flesh. Sillä tavalla saadaan voitto lihasta. The world, the flesh, the devil. Lihasta, maailmasta, paholaisesta. It's the parts of the body which are the problem. Nämä ruumiin osat ovat ongelmana. Nobody would have trouble with pornography. Ei kenäkään olisi ongelmaa pornografiasta. If they had no eyes. Jos ei olisi silmiä. Eikö niin? So what am I going to do with my eyes? Mitä siis teen silmieni kanssa? If this is my problem. Jos tämä on ongelmani. Bring my eyes to the place of death. Minun täytyy saattaa silmäni kuoletetuksi. Dead people don't look at pornography. Kuolleet eivät katso pornografiaa. They can't. Ne eivät voi. And we need to bring our eyes to the place of death. Meidän täytyy saattaa silmämme kuoleman paikalle. You say, but it's not the eyes, it's my will behind the eyes. Sanot, ei se ole silmät, vaan minun tahtoni niiden silmien takana. Exactly. Aivan niin. That's why we need these two things in the battle. Sen tähden tarvitaan nämä kaksi asiaa taistelusta. The bringing of the eyes into obedience. Silmien saattaminen kuuliaisuuteen. And the prevailing in prayer till God has the victory. Ja kestävä rukous, kunnes Jumala antaa voiton. And verse 12. Jae 12. Moses' hands became heavy. Mooseksen kädet väsyivät. So they took a stone and put it under him. Ottivat kiven ja asettivat sen hänen allensa. And he sat on the stone. Hän istui kivelle. I love that little phrase. Minä pidän tästä pienestä sanasta. Because do you remember what happened at Jesus' grave? Sillä muistatko, mitä tapahtui Jeesuksen haudalla? They put a big stone in front of it. Sinne haudan eteen pantiin suuri kivi. And that changed the circumstances. Ja se muutti olosuhteet. But on the first day of the week. Mutta viikon ensimmäisenä päivänä. When they came there. Kun he tulivat sinne. The stone was rolled away. Kivi oli vieritetty pois. And the angel was sitting on the stone. Ja enkeli istui kivellä. Hallelujah.
And I see what happens with a lot of people. Minä näin, mitä tapahtuu monien ihmisten kohdalla. Some of them are sitting under the circumstances. Jotkut istuvat siellä olosuhteittensa keskellä. And the circumstances are crushing them. Ja olosuhteet aivan murskaavat heidät. But other people sit on the circumstances. Mutta toiset istuvat olosuhteiden päällä. And they are supreme over them. Ja ovat olosuhteiden yläpuolella. Well, understand, dear friend. Ymmärrä nyt, rakas ystävä. That God wants every one of us in the place of victory. Että Jumala haluaa jokaisen meistä voiton paikalle. You have terrible circumstances. Sinulla on kauheat olosuhteet. Don't fight against them. Älä niitä vastaan taistele. Thank God for them. Vaan kiitä niistä Jumalaa. Because they are providing you with another opportunity. Sillä ne avaavat sinulle jälleen tilaisuuden. To manifest the victory of God through His grace. Osoittaa Jumalan voitto hänen armonsa avulla. Kiitos Herralle. Eikö niin? You have a little room in the back of Tampere. Sulla on pieni huone jossakin Tampereella. No hot water the whole of winter. Eikä siellä edes kuumaa vettä koko talvena. It's kauheata. Se on kauheata. Oh, if only I had a nice flat. Olisipa minulla mukava asunto. Lots of money. Paljon rahaa. Warm water. Ja lämmintä vettä. Hetkinen, veli sisään. Before you try to run away from the circumstances. Ennen kuin yrität paeta näitä olosuhteita. Let the grace of God flood your heart. Anna Jumalan armon niin tulvia sydämeesi. So that you can triumph over this horrible circumstance. Niin että voit olla voittaja tässä vaikeassa tilanteessa. And have a complete victory. Ja oikein täydellisesti voittaja. You know, it wasn't only 102 years ago nobody had hot water. Ei sit ole kuin noin 100 tai 100 or 200 years ago. Siis 100 tai 200 vuotta aikaa, kun kenelläkään ei ollut kuumaa vettä. Eikö niin? And now we've become such a wonderfully rich society. Ja meistä on ollut niin rikas ja suuremmoinen yhteiskunta. We think we have need of nothing. Me luulemme, että me emme tarvitse mitään. Jesus said, you're miserable. Jeesus sanoi, että te olette aivan kurjia. Why are we miserable? Miksi olemme kurjia? You don't know how to wash in cold water. Koska ette osaa pestä kylmällä vedellä. And if you have cold water? Jos on kylmää vettä. Herra! Yeah, listen how miserable. No niin, siinä sen kuullaan, miten kurjasta ollaan. Kyllä. Oh, dear friend. Rakkaat ystävät. Don't get under the circumstances. Älkää asettuko olosuhteiden alle. Get on top of them. Käykää olosuhteiden päälle. Well, it's a bit far away from verse 12. Ehkä se on hiukan kaukana jakeesta 12, mutta ei sillä väliä. And poor old there, he couldn't hold his hands up for long. Ja Mooses parka jaksanut enää pitää käsiä ylhäällä. Have you ever tried? Oletko sinä yrittänyt? You say, no, that's why I'm a Lutheran. Sanot, ei, sitä varten minä olenkin luterilainen. I used to be a Pentecostal. Minä olin ennen helluntailainen. They stand there with their hands up all the time. Mutta kun ne seisovat koko ajan vaan kädet ylhäällä. I couldn't do it anymore. Minä en enää jaksanut sitä. So I ran back to the Lutheran church. Niin minä palasin takaisin luterilaiseen kirkkoon. Put my hands down. Missä saan pitää käteni alhaalla. Still they on. It's hard to keep your hands up. On vaikeata pitää käsiä ylhäällä. But I'll tell you what I saw once in Mutta Sweden. Kerropa mitä näin kerran Ruotsissa. We were having a campaign in a very large Baptist church. Siellä oli kokoussarja hyvin suuressa baptistikirkossa. And the prayer room on the last night was packed with speakers. Viimeisenä iltana rukouskammio oli aivan täynnä pelastusetsiviä. And then I saw something I've only seen once before. Ja sitten näin jotain mitä olen vain kerran aikaisemmin nähnyt. There was a young student girl. Siellä oli nuori opiskelijatyttö. And the spirit of God fell upon this girl. Ja Jumalan henki lankesi hänen päällensä. And she lifted her hands to heaven and began to praise the Lord. Hän kohotti kätensä ylös ja alkoi ylistää Herraa. And an hour later they were still up. Ja tuntia myöhemmin ne kädet vielä olivat ylhäällä. And I wondered how she did it. Minä ajattelin, että miten hän sen oikein teki. And then I noticed something. Sitten havaitsin jotain. He couldn't get them down. Hän ei saanut käsiensä alas. Kiitos Herralle. What happened? Ajattelin, mitä oikein tapahtui. What happened was this. Se, mitä tapahtui, oli tämä. When the Spirit of God fell upon kun Jumalan henki lankesi hänen päällensä, she lifted up her hands ja hän kohti kätensä taivasta kohti, I think the Lord took hold of them. Niin Herra tarttui niihin. And he held them up. Ja Herra piti niitä ylöspäin. So that one hour later they were still up. Niin, että tuntia myöhemmin ne kädet vielä olivat ylöspäin. I tell you, I couldn't do that naturally, could you? Minä voin sanoa, että minä en luonnostaan ainakaan siihen kykenisi. No, entä sinä? Nor could Moses so take care. Ei Mooseskaan rohkaise mielesi.
And his two friends got an idea. Hänen kaksi ystävänsä saivat idean. While Moses was trying to hold his hand up. Kun Mooses yrittää pitää käsiä ylhäällä. And his hand was getting heavy. Ja käsi alkoi käydä painavaksi. Aaron got under this one. Aaron asettu toisen käden alle. Said, come on, Moses. No niin, Mooses. Our hands are no good. Meidän kätemme ei nyt tässä auta. When we hold ours up, nothing happens. Jos me pidämme käsiämme ylhäällä, mitään ei tapahdu. Well, we've got to have yours up, brother. Mutta sinun kätesi täytyy olla ylhäällä. So we'll hold them up for you. Me pidämme ylhäällä käsiä puolestasi. Kiitos, Herralle. Amen. And the scripture says. Ja Raamattu sanoo. His hands were steady. Hänen kätensä pysyivät lujina. Until the going down of the sun. Auringon laskuun asti. This says a very powerful thing to me. Tämä kertoo voimallisen asian minulle. If the church has a withered hand. Jos seurakunnalla on kuihtunut käsi. It certainly is a withered hand of intercession. Niin se on varmasti nimenomaan esirukouksen kuihtunut käsi. Oh yes, they can pray with much energy. Kyllä he voivat rukoilla kovin energisesti. For 10 minutes. 10 minuuttia. Half an hour. Puolikin tuntia. If they're really good, 1 hour. Jos ne ovat oikein hyviä, niin jopa tunninkin. But that's enough. Mutta se kyllä riittää. Thanks for coming to the meeting, friends. Kiitos, että olitte kokouksessa. Now we go home. Sitten lähdetään kotiin. And that's the end of the prayer meeting. Ja siihen päättyy rukouskokous. And nobody complains. Eikä kukaan valita. Doesn't matter that there's no answer yet. Ei väliä, vaikka ei vastausta kuulu. I want to tell you something. Haluan kertoa teille jotain. This summer we were in the south of Ireland. Tänä kesänä olimme Etelä-Irlannissa. There were 140 of us gathered together. Meitä oli 140 koolla. And one thing was clear. Yksi asia oli aivan selvä. We had to subdue the strong man of Ireland. Meidän piti sitoa, kukistaa Irlannin väkevän. I mean that evil principality of power. Tarkoitan sitä pahaa henkivaltaa. That keeps the whole of the nation in trouble. Joka pitää koko Irlantia vaikeuksissa. Keeps them fighting each other the whole time. Pitää ne tappelemassa toisiaan vastaan. And so we began to pray. Aloimme rukoilla. And it was a long battle, friends. Se oli pitkä taistelu. We met every morning, afternoon and evening. Kokoonnumme joka aamu, iltapäivä ja ilta. Day after day. Päivä päivältä. And the battle began. Ja taistelu jatkui. Because we were wrestling against a mighty principality. Koska me kamppailimme väkevää henkivaltaa vastaan. I'm glad we were 140. Olen iloinen, että meitä oli 140. So that we could hold up each other's hands. Niin, että saatumme pitää toistemme käsiä ylhäällä. You understand now what I'm saying? Ymmärrät nyt, mitä sanon. And we pursued on day after day. Ja me jatkoimme lujasti päivästä päivään. God showed us. Jumala osoitti meille. Pray for the women of the province. Rukoilkaa maakunnan naisten puolesta. So that I can stir them up with a peace movement. Jotta voin panna heidät liikkeelle rauhan asian puolesta. And again and again we all had to get on our feet. Ja uudelleen ja uudelleen meidän kaikkien piti nousta jaloillemme. And move against this principality of violence. Ja oikein taistella tätä väkivallan henkivaltaa vastaan. And I knew it was no good doing it once. Ja tiesin, että ei riittänyt tämä vain kerran. Or twice. Tai vain kahdesti tehdä. Or three times. Tai edes kolme kertaa. Remember the king who came to see Elijah? When he was dying. Muistakaa, kun kuningas tuli katsomaan Elisaa kuolinvuoteelle. He was angry because he only banged the arrows three times. Niin Elisa oli vihainen kuninkaalle, joka löi nuolia maahan vain kolmesti. So we continued. Niin me jatkoimme rukousta. It was five times altogether. Viisi kertaa me nuhtelimme sitä henkivaltaa. Until the breakthrough came from heaven. Kunnes tuli murto, läpimurto taivaasta. And we just had to keep on. Ja meidän vain yksinkertaisesti piti jatkaa. Till the amen came from heaven. Kunnes tuli aamen taivaasta. And when that amen came, ja kun se tuli, that's when that little baby was killed. Silloin juuri myöskin se pieni vauva surmattiin. God never killed the baby. Ei Jumala sitä vauvaa surmannut. But he took the opportunity. Mutta Jumala käytti sen tilaisuuden hyväksi. To answer our intercession. Vastatakseen meidän rukoukseemme. And the very same day. Ja juuri samana päivänä. The women rose up all over the province. Kautta maakunnan naiset nousivat liikkeelle. I think there were 40,000 of them met together. On the Saturday. Heitä kokoontui se lauantaina 40,000. And they've been meeting every Saturday ever since. Ja siitä lähtien joka lauantai he ovat kokoontuneet. And it's spreading everywhere. Ja se leviää joka paikkaan. And this coming Saturday. Ja nyt tulevana lauantaina. The British government has given permission. Englannin hallitus on antanut heille luvan. For the women's peace movement to meet in Trafalgar Square. Että naisten rauhan liike saa pitää oman kokouksensa Trafalgar torilla. That's the first time they're allowing any Irish people to do that for years. Tämä on ensimmäinen kerta, kun he sallivat
tällaista irlantilaisille vuosiin. And I was amazed when I heard the reason of the British government. Minä hämmästyin, kun kuulin Englannin hallituksen perustelut. Because they said, he sanoivat, we believe, me uskomme, this women's peace movement, että tämä naisten rauhanliike is the beginning of the end of the troubles in Ulster. On Ulsterin vaikeuksien lopun alku. I don't know if it is, but may God grant it. En tiedä onko näin, mutta suokoon sen Jumala. And they can see what it is. Ja he voivat nähdä, mikä voima tässä on. Now I've just answered a letter this morning. Minä vastasin tänä aamuna erääseen kirjeeseen. One of our leaders in the north of Ireland. Eräälle meidän johtajistamme Pohjois-Irlannissa. Because he was getting discouraged. Koska hän oli lannistumassa. And you see, I can see what was happening. Saatoin nähdä, mitä oli tapahtumassa. His hand beginning to go down. Hänen kätensä alkoi vaipua. And he wrote in the letter and said, hän kirjoitti kirjeessä ja sanoi, we are very troubled about some of the things we see in this movement. Meillä on paljon murhetta jostakin asioista, mitä näemme siinä liikkeessä. And I have to write back immediately and say, minun piti kirjoittaa heti takaisin ja sanoa, my dear brother, it's not primarily a spiritual movement. Rakas veli, eihän tämä ensisijaisesti ole nyt hengellinen liike, tämä rauhanliike. If it was in Ulster, jos se olisi sitä Ulsterissa, they'd all be fighting about religious things again. Niin ne taistelisivat jälleen uskonnollisista kysymyksistä. This is something God has started. Mutta tämä on jotakin muuta, mitä Jumala on alkanut. Pray it through until there's victory. Rukoilkaa se läpi, kunnes se pääsee voittoon. This is the thing that I've seen so much in Ireland. Ja olen nähnyt tätä niin paljon Irlannissa. People pray, no question about that. Ihmiset rukoilivat, ei epäilystä siitä. But the hands are withered. Mutta kädet ovat kuihtuneet. They can't hold them up till victory is given. Eivät jaksa pitää käsiä ylhäällä, kunnes voitto tulee. And I know what it took us for 6 days. Ja tiedä, mitä se meiltä vaati kuutena päivänä. Until God gave us this mighty breakthrough. Kunnes Jumala antoi tämän valtavan läpimurron. Oh, my dear friends, listen. Rakas ystävä, kuule. We've come to 1 o'clock now. Kello on nyt 1. And I want you to go away thinking about this. Ja haluan, että lähdet ajatellen tätä. What about your hands? Miten on sinun kätesi kanssa? Hands, because you're a Christian. Kädet, koska olet kristitty. That can be lifted to God in intercession for Finland. Kädet, jotka voidaan kohottaa Jumalan puoleen esirukoukseen Suomen puolesta. Are your hands withered or whole? Onko kätesi kuihtunut vai terve? I spoke to you about intercession strongly 2.5 years ago. 2.5 vuotta sitten puhuin voimakkaasti esirukouksesta. Many of you were very excited and enthusiastic. Monet olitte innostuneita kovasti. Have you kept on? Oletko jatkanut? Many have dropped by the way. Monet ovat tipahtaneet tiepuoleen. Why don't you intercede anymore? Miksi et enää ole esirukoilijana? Oletko lannistunut? That shows the hand is withered. Se osoittaa, että käsi on kuihtunut. And oh God, send the command. Ja Jumala, lähettäköön käskyn. To the people. Kansalle. Stretch forth your hand. Ojenna kätesi. I'll make it whole for you. Minä parannan sen sinulle. So that you can persist in intercession. Niin, että sinä voit jatkaa esirukouksessa. Until the power of atheism is broken in Finland. Kunnes ateismin valta Suomessa on murskattu. Did you hear what I'm saying? Kuulitko, mitä sanoin? There is a power of atheism in Finland. Suomessa on ateismin valta. That will destroy the country if you're not careful. Joka tuhoaa maan, ellei pidä varasi. And what God is needing at this hour. Ja se, mitä Jumala tarvitsee tällä hetkellä. He's needing a people. Hän tarvitsee kansan. Not just a man. Ei vain yhtä ihmistä. He's needing a people. Hän tarvitsee kansan. Whose hands are not withered. Jonka kädet eivät ole kuihtuneet. That may be lifted up to God and stay up. Jotka kädet voidaan kohottaa Jumalan puoleen ja voivat pysyä ylhäällä. I mean in persistent intercession. Tarkoitan nyt kestävässä esirukouksessa. Till the power of atheism is smashed forever. Kunnes ateismin valta on murskattu lopullisesti. Kiitos Herralle. Well, will you face that challenge? Otatko vastaan haasteen? How many of us know how to persist in prayer? Kuinka moni meistä tietää, mitä on kestää rukouksessa? Let us pray. Rukoilemme. Dear Lord, rakas Herran, we sit before you as your people. Olemme edessäsi sinun kansanasi. And we're hungry for you. Meillä on nälkä sinun perään. We want to see the will of God done. Haluamme nähdä Jumalan tahdon tapahtuvan. We want Finland to be subjected to the word of God. Haluamme, että Suomi tulee alamaiseksi Jumalan sanalle. And you've got all power in heaven and in earth. Ja sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Oh God, we can only think the reason you don't use it. Jumala, voimme ajatella vain yhtä syytä, miksi sinä et käytä valtaasi. Because our prayer hands are withered. Se on siinä, että meidän rukouksemme kädet ovat kuihtuneet. Well,
Father, we ask you in Jesus' name. Isä, pyydämme Jeesuksen nimessä. Look down upon us, your people. Katso meidän päällemme sinun kansanasi. And send that command. Ja lähetä tuo käsky. Send it to all of us, Lord. Lähetä se kaikille meille. Reach forth your hand. Ojenna kätesi. And let every hand of prayer be healed. Ja tulkoon jokainen rukouksen käsi terveeksi. Deliver us, the church, from a withered hand. Vapauta seurakunta kuihtuneista käsistä. That we may glorify God in our generation. Jotta voimme kirkastaa Jumalaa sukupolvessamme. We see the generation before us did not prevail. Näemme, että edellinen sukupolvemme ei kestänyt rukouksesta. And we don't know if the next one can. Emmekä tiedä, kykeneekö seuraava sukupolvi. But help us to prevail, Lord. Mutta auta meitä kestämään rukouksesta. You put us in the kingdom for such a time. Sillä olethan asettunut meidät valtakuntaasi tällaiseksi ajaksi. Heal our withered hands. Paranna kuihtuneet kädet, so that we can stretch them forth to you in intercession. Jotta voimme ojentaa ne sinun puoleesi esirukouksessa. Send the victory in Jesus' name. Ja lähetä voitto Jeesuksen nimessä. Amen. Amen.